Jos mietitään tämä lapsiystävällistä maakuntaa, niin siinä on varmaan niin hyvä sillä, että pysähtyä kuitenkin hetkeksi siitä, no minkä takia, että onhan tämä niin meille tavallaan varmaan niin aika selvä juttu, mutta että sitten jos menee sinne niin keskustelemaan maakunnan toimijoiden kanssa tai maakuntajohtajan tai maakuntavaltuutettujen, niin voi kysyä, että no minkä sitä kestää lapsiystävällinen, että eikö tämä pitäisi olla niin vanhusystävällinen tai ikäihmisystävällinen tai työikäisystävällinen tai ihmisystävällinen maakunta. Ja kyllähän se tietysti niin pitäisi olla. Ja voidaan niin ajatella, että tämä lapsinäkökulma tietyllä tavalla niin avaa semmoista niin ajatusten suuntaa sinne ihmisystävällisen maakunnan suuntaan. Et se on vähän niin semmoinen suunnan näyttäjä ja tämmöinen niin moottori, joka laittaa sen ajattelun menemään myöskin tietyllä tavalla enemmän sinne niin asiakaslähtöiseen suuntaan, ehkä niistä vanhoista rakenteista. Et sillä tavalla niin se ajatus niin liittyy tähän palvelukehittämiseenkin kyllä tiiviisti. Mutta sitten, ja tietysti niin kun voidaan ajatella, että pitemmän päälle, kun tätä maakunta-ajatteluakin kehitetään, ja niin kun kunnissakin on monissa kehitetty, että niissä, joissa on vahva niin kun lapsinäkökulma, niin niissä monissahan on ollut niin kun takavuosina näitä elämänkaarirakenteita hallinnossa. Että siellä on niin kun mietitty myöskin sitten työikäisten palveluita ja ikäihmisten palveluita tämmöisenä niin kuin kokonaisuuksina. Että vaikka tämä ei sillä lailla, niin kuin Ylirakas puhuttiin, että se ei sinänsä niin kuin seuraa sieltä lapsen oikeuksien sopimuksesta, että maakunnassa pitää niin kuin johtaa lasten ja nuorten palveluita kokonaisuutta ja järjestää palvelut niin kuin asiakasryhmäkohtaisesti, niin siitä kuitenkin on, niin kuin, että jos näin tapahtuisi, niin sillä olisi paljon hyötyä tämän lapsinäkökulman tähän tuomiseen. Mutta on tietysti sitten niin kuin sellaisia erillisiä perusteluita vielä, että jota voidaan ajatella, että no miksi sitten just pitää olla lapsiystävällinen, vaikka nyt sitten ei olisikaan ikäihmis- eikä työikäisystävällinen noin niin kuin lähtökohtaisesti, että miksi pitäisi tähän asiaan niin nähdä erityisesti vaivaa. Niin nämä on niin semmoisia perusteluita, että meillä on olemassa YK lapsen oikeuksien sopimus, joka niin lähtee siitä niin lasten erityisyydestä, haavoittuvuudesta, niin siitä, että lapsen etu pitää asettaa ensisijalle, että kaikilla lapsilla on se oikeus ja se on meidän aikuisten velvoite. Ja myöskin maakunta on viranomainen. Että sehän tässä nyt on keskusteltu niin paljon tästä valinnanvapaudesta ja liikelaitoksista, niin tässä saattaa vähän niin kuin se ajatus sillä lailla harhautua, että se maakunta ei olekaan viranomainen niin kuin siinä mielessä niin kuin kunta tai valtio on, jolla on niin kuin jonkun tämmöisen lainsäädännön tai ihmisoikeussopimuksen tuoma velvoite. Ja tämä niin kuin lapsen oikeuksien näkökulma niin kuin on sitä perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien toteutumisen varmistamista, mikä on niin kuin sitä julkisen vallan niin kuin hyvin perustavanlaatuista velvoitetta. No sitten voidaan tietysti ajatella tämmöisiä niin kuin taloudellisiakin perusteita, että nyt nykyisin on paljon on sitä puhetta niin, ja on tietyllä tavalla semmoista niin kuin yleistynyttä puhetta, että sijoitus lapsiin ja nuoriin on kannattava. No jonkun mielestä se on ärsyttävää, että eihän niin kuin lapsiin ja nuorien asioita sen takia pidä hoitaa, että se on kannattava sijoitus, vaan sen takia, että heillä on se oikeus hyvään elämään tässä ja nyt, eikä vain niin kuin joskus tulevaisuudessa. Koska se sijoitusnäkökulma helposti vie sen, että teemme niin kuin lapsille ja nuorille hyvää tulevaisuutta. Ja siinäkin on vähän semmoinen tietty ristiriita, että eihän me sitä tulevaisuutta tehdä, vaan sitä tätä päivää. Että nythän se pitää olla. Mutta että mä en niin kuin vieroksyisi tätä sijoitusnäkökulmaa, että se voi niin kuin jollekin osalle päättäjiä ja toimijoita olla niin kuin ihan pätevä argumentti, eikä sinänsä ole niin kuin tämän lapsen oikeuksien sopimuksenkaan vastainen, että tunnistetaan, että ne aikuisiän hyvinvoinnin eväät luodaan lapsena ja sen takia kannattaa huolehtia lasten ja nuorten hyvinvoinnista. No sitten on niin kuin, tavallaan, jos menee vielä eteenpäin näitä taloudellisia argumentteja, että no silloin pysyy ne kuntien ja valtion ja maakuntien kustannukset aisoissa, että se onko veronmaksajien etu, jos ne palvelut, tulee se sopiva tuki oikeaan aikaan ja on varhaista tukea ja vanhemmuuden tukea ja ongelmat ei kärjisty. Se on niin kuin tämän sijoituksen semmoinen niin kuin toisen niin kuin konkretisoitu versio. Ja kyllähän se on myöskin mukana näissä LAPEen isoissa tavoitteissa. Että kyllä me tunnistetaan se, että vaikka ensisijainen tavoitteena on sitä lasten ja nuorten hyvinvointia edistää ja heidän hyvää arkea,
mutta meille vähän niin kuin sivutuotteena siitä, että jos me toimitaan järkevästi, niin tulee myös se, että ne kustannukset alenee. Että ei niin kuin me ajatella, että me leikataan nyt jostakin pois joku siivu, että rahat, ei menisi vähemmän rahaa, vaan niin kuin toimitaan järkevämmin, jolloin niin kuin päästään vähemmillä kustannuksilla. Ja siitä on paljon näyttöä monista kunnista, mitä Rimpelän Markku on, sä oot kartoittanut ja tutkinut niitä, että se oikeasti toimii näin. No sitten voidaan myös ajatella sitä, että kunta ja maakunta voi tukea kaikkien aikuisten viisaita valintoja lasten ja nuorten paremman arjen hyväksi. Niin tässä on vähän semmoista niin kuin hyte-näkökulmaa, sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmaa, että ja sitä niin kuin yhteisön osallistamisen näkökulmaa, että lapsiystävällinen maakunta on tietenkin sitä, että se hallinto ja se päätöksenteko ja ikään kuin viranomaiskoneisto on lapsiystävällinen, mutta myös tietenkin sitten sitä, että ne ihmiset, jotka siellä maakunnassa asuu, on lapsiystävällisiä ja niin kuin omassa käyttäytymisessään toimii niin, että se lasten hyvä edistyisi. Että tässä ei niin kuin, että joku voi niin kuin kysyä, että no minkä takia se Iira niin kuin vaan sitä hallintoa nyt tässä ikään kuin tsemppaa, että eikö se mene vähän niin kuin asiasta sivuun, että sehän pitäisi niitä niin kuin yrityksiä ja järjestöjä ja ihmisiä ja perheitä ja niitä tavallaan arjen toimijoiden kanssa tätä hoitaa, että nehän silloin siellä lapsen lähellä. Mutta tämä ei ole sillä niin kuin joko tai asioita, vaan oikeastaan niitä molempia tarvitaan ja se hallinnon kanssa jumppaaminen niin kuin juurruttaa varmemmalla tavalla sitä lapsen oikeuksien niin kuin sitoutumista sinne hallintoon. No sitten on vielä tuo, niin kuin lapsilla ja nuorilla on paljon kokemusta palveluista, heiltä kysyminen auttaa parantamaan palvelujen ja päätösten laatua, eli oikeastaan se että me niin kuin aikuisina hyödymme siitä, että lapset ja nuoret että otamme heidät mukaan, he osallistuu ja vaikuttaa. Ja tietenkin tässä osallistumisessa, vaikuttamisessa niin kuin tärkeä se myöskin miettiä, että aika usein niin kuin se osallistumisasia meillä niin kuin perinteisesti liittyy siihen edustamiseen, että oppilaskuntiin ja nuorisovaltuustoihin. Ja tietysti tässä maakuntasuunnittelussakin on nyt niin kuin työn alla se, että jokaiseen maakuntaan tulisi nuorisovaltuusto. Ja, että niin kuin tässä, ja se on niin kuin ihan hyvä, että semmoinenkin on, se on. Että, mutta sittenhän on niin kuin paljon kritiikkiä siitä, että se ei riitä, että tarvitaan muutakin. Että tämäkin on vähän niin kuin sekä että asia, että täältä Lapen näkökulmasta nimenomaan se, että miten lapset ja nuoret osallistuu siihen omien palveluittensa kehittämiseen, on niin kuin tosi semmoinen niin kuin, tavallaan ehkä tietyllä tavalla niin kuin tärkeämpi asia kuin pelkästään se edustuksellisen osallistuminen. Mutta että korostan sitä, että samalla, että tehdään niin kuin, on kokemusasiantuntijoita, on vertaisryhmiä, otetaan asiakkaiden näkökulmat huomioon, niin kuitenkin niin kuin tarvitaan myös sitä lasten ja nuorten osallistumista ryhmänä ja niin kuin tällä tavalla edustuksellisessa mielessä usein siihen, että ne myöskin ne lasten ja nuorten omat tärkeät asiat tulee sinne aikuisten agendalle, koska aina välttämättä niin kuin pelkästään se tavallaan siellä jonkun yhden palvelun parissa toimiminen ei aina niin kuin tuo niitä tarpeeksi, niin kuin, se ei niin kuin aina uudista sitä aikuisten agendaa. Joskus se voi uudistaa, jos tämä toimii niin kuin hyvin ja laadukkaasti, mutta joskus se voi niin kuin jäädä siihen tavallaan sen vaikka vammaisten palvelujen asioissa, niin puhutaan niin kuin sen vammaisten palveluiden merkeissä. Ja toisaalta olisi niin kuin tärkeää, että siitä työstä, mitä lapsilta ja noilta palveluista saadaan irti, niin sitä niin kuin viedään sinne maakunnan strategisen päätöksenteon tasolle. Että lasten osallistuminen ei ole vain sitä, että maakunnassa, tulevassa maakunnassa, sairaalassa ja terveydenhuollossa ja kouluterveydenhuollossa ja kotouttamisessa ja työllisyydessä ja mitä siellä onkaan, niin aikuiset miettii, että no mitähän me kysyttäisiin nuorilta nyt näistä asioista, vaan että se on myös sitä, että niillä nuorilla, joita siellä maakunnan alueella asuu, olisi niin kuin mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä siellä päättäjien agendalla on. Ja että ne päättäjät niin kuin tietäisi, että mikä on nuorten mielestä täällä ylipäätään tärkeää. Ja varmaan niin kuin Saara, tulet kertoa niin kuin näistä
asioista, mitä teillä on ollut siellä Etelä-Savon, niin kuin tavallaan, että olette lähtenyt kehittämään sitä maakunnallista nuorisovaltuusto tavallaan konseptia vähän niin kuin laajemmaksi ajatteluksi. Ja samaten tähän niin kuin osallistumiseen liittyy myös se oikeusturvaulottuvuus, että mikä taas sitten niin kuin kytkeytyy tänne aika paljon sinne erityispalveluidenkin kehittämiseen. Sitten Jaana ja Kirsi tulee puhumaan, eli niin kuin lastensuojelun valvonta, niin kuin lasten sijaishuoltoon sijoitettujen lasten mahdollisuudet vaikuttaa siihen omaan niin kuin sijoituspaikkaansa, mutta toisaalta myös niin kuin tuoda niitä epäkohtia esille, joita siellä sijaishuollossa koetaan. Tai samalla vaikka vammaispalveluissa. Ja että miten niin kuin nämä kaikki, niin kuin, tämä osallistumisen puoli organisoidaan, niin on niin kuin tosi olennainen osa sitä lapsiystävällinen maakunta-ajattelua. Ja tosiaan niin kuin näitä meillä on tarkoitus tässä niin kuin tämän työpajan aikana syventää niin kuin eri kanteilta, että ja Raija sitten vielä puhuu tästä strategisesta näkökulmasta, että varmaan niin kuin haasteita ja pulmia ja onnistumisen askeleita, että miten siihen tähän maakunnan niin kuin isoon strategisen näkökulmaan sitten kannattaisi tai voisi vaikuttaa. Ja sitten vielä on se niin kuin hyvä tuoda tähän esille, että tämmöinen niin kuin kysymys lapsiystävällisestä maakunnasta, niin kuin ihan loppujen lopuksi, jos ajatellaan sitä vaikka niin kuin Uuttamaata tai Keski-Suomea tai Päijät-Hämettä, niin vaikka se maakunnan niin kuin viranomaishallinto olisi kuinka lapsiystävällinen ja tähän asiaan sitoutunut, mutta sen alueen niin kuin ne poliittiset päättäjät ei niin kuin hahmota, että mikä tämä on, mihin tämä liittyy, tai ne ei niin kuin tunnista sitä asiaa, niin se ei vielä toimi. Että tämä vaatii myös sen, niin kuin puhuttiin eilen siitä, että meidän piiri laajenee tämä vuonna, että tulee ne maakuntavaltuutetut, niin tämän asian kannalta niin kuin he on tosi tärkeitä, koska heidän tavallaan sitoutuminen tähän tämmöiseen kuitenkin vähän niin kuin yhteiskuntapoliittiseen, ei millään tavalla puoluepoliittiseen, vaan semmoinen niin kuin yhteiskuntapoliittiseen niin kuin asiaan ja tämmöiseen kehittämissuuntaan, niin kuitenkin ratkaisee sitten loppuviimeksi, että meneekö se eteenpäin. Ja sitten toisaalta on niinkin, että vaikka teidän niin kuin ponnistukset sen maakunnan viranomaisten käännyttämiseksi, että maakuntajohtaja tai muun, että hei, että on tärkeä asia, täytyy ottaa huomioon, vaikka ne olisi niin kuin valunut ihan hukkaan, eikä saa niin kuin vastakaikoa, niin toisaalta on niin kuin vielä yksi reitti, että tämä vaikuttaa niiden maakuntavaltuutettujen kautta. Ja niin kuin nostaa se asia uudelleen agendalle. Et sillä tavalla niin kuin tämän meidän teeman kannalta, niin tämä vuosi on sillä tavalla niin kuin mielenkiintoinen ja jännittävä. Mutta että kyllä tässä tuli nämä tavallaan näyttää.